voittavat fiilikset. En olisi kyllä aamulla, kun heräsin, niin uskonut, että täällä on näin paljon porukkaa. Yli 10 000 Tepsin kannattajaa ja kyllä aivan loistava fiilis. Niin miltä se tuntuu päättää finaalisarja suoraan 3-0 voitoon täällä Turussa? No kyllähän se loistavalta tuntuu, että ei missään nimessä olisi haluttu lähteä enää Hämeenlinnaan. Kyllä se on Turussa ainoa oikea paikka, missä päätetään. Entä sitten omat otteet pudotuspeleissä, eritoten tässä ottelussakin pari maalia, niin minkälaisia ajatuksia herättää? No kyllä täytyy antaa kenttäkaverille aika paljon kiitosta. Kyllä noista paikoista on helppo laittaa ja sitten kun syöttää Rantasen Mikko sunnuntai-pelissäkin, niin kyllä siinä on aika hyvä pelata.